Tervehdys suppikansa. Se on Toni ja Hang Outdoors ja täällä ollaan Verlassa ja nyt on pakko tehdä kyllä tämmönen pieni videonpätkä ja kertoa kaikille, että se on totta. Meidät kaikki aktiivisuppaajat ja suppiyrittäjät ja muut, jotka on pumpannut tässä viimeiset 10 vuotta lautojaan ja varsinkin niitä lautoja, joissa on vähän kovemmat paineet, niin on soijaa pukannut ja tietysti hyvänä lämpänähän se voi aina ottaa, mutta sitten jos on esimerkiksi useampi lauta rivissä ja vetää ryhmiä, niin kuin minä täällä Verlan maailmanperintökohteessa, niin siinä kohtaa kyllä niin on toivonut, että löytyisi joku sellainen pumppu, mikä ratkaisee ongelmaa. Ja kaikennäköisiä härveleitä on tässä matkan varrella tullut testattua ja aina niin jotain tekee ja jossain on vähän tehoja ja jossain on vähän, mutta akut loppuu tai sitten menee autosta akut tai jotain muuta, niin nyt on tullut tällainen Flextailin Max-pumppu, mikä on, mä sain tämän tuossa talvella jo testiin ja tein niin sanottuja laboratoriokokeita ja nyt oli sitten vihdoin mahdollisuus vetää tämä niin kuin kenttätesti, eli tämmöiseen vuokraamokäyttöön ja lähteä katsoa, että mihin tämä niin kuin pystyy. Ja näähän lupaa, että tämä pumppaa 6 lautaa ja mä rupesin tänään laittaa tätä meidän armaadaa kasaan ja ajattelin, että kokeillaan paljon tämä menee ja tein asetukset. Tässä voi asettaa digitaalisesti siis ton paineen ja sitten tässä on 3 eri ohjelmaa, että täällä voi pumppailla kyllä ihan vaikka ilmapatjojakin, mutta laitoin suppiasetuksen ja tosiaan 15 PSI:tä, mikä on semmoinen aika hyvä vuokraamopaine, niin sen perusasetukseen ja sitten vaan tosta venttiili kiinni suppilautaan ja aloin näitä mun suppeja. Mulla on täällä matkapelejä tai retkipelejä vähän pidempiä ja kantavampia, millä pääsee tekemään vaikka yön yli reissui. Sitten mulla on tommoista vähän solakampaa, nopeampaa Mistraalia. Sitten löytyy Aqua Inkiltä vähän nopeata, vähän puolikilpalautaa, mutta silti pumpattavaa tai ilmatäytteistä ja näitä. Niin tää vehjellä, tää on nyt täyttänyt nämä 8. 8 lautaa, näissä on keskimäärin 300 litraa niin kuin sisällä, niin tällä meni ja ei yskinyt yhtään. Kokonaisaika 8 laudalle, niin pikkasen yli tunti. Miettikää, pikkusen yli tunti. Mä luulen, että jos mä olisin tehnyt tämän saman lihasvoimalla, niin mä en olisi päässyt oikeastaan yhtään parempaan tulokseen, mutta mä olisin kyllä todella puhki. 15 PSI:hinkin joutuu jo painaa siitä pumpun kammesta jonkunkin verran ja niitä pumppauskertojakin tulee varmaan 500 per lauta. Kaikki, jotka tietää, niin tietää. Ja tää teki sen ihan vaan vaihdoin venttiilin, toi seuraavaan lautaan, painan nappia go. Ja tää myös siis lähtee tyhjästä, eli tää on 2-neuvoinen. Tää ottaa tuolta ensin ton tyhjän paineen ja sitten se alkaa puristaa sitten tiukkaa painetta sen jälkeen. Eli sä voit ihan tyhjän laudan, niin sori, tuli joku hyttynen tuohon. Niin tyhjän laudan lähtee pumppaamaan ja sitten tää myöskin tyhjentää. Eli jos sulla on joku keikka tai sä oot jossain melomassa ja sä haluat sen jälkeen tyhjentää laudan kokonaan, niin tää imasee myös samalla lailla. Ja aika nopsaa. Mä en jouluna tiennyt, mitä mä pukilta pyydän, mutta tässä se on. Ja nyt sitä saa. Tää säästää aikaa, hermoja ja sit saa sen laudan just siihen paineeseen, mihin itse tarvii ja haluaa. Ihan mahtava peli. Ihan siis käsittämättömän kova. Mä vieläkään usko, että tää on totta. Ja tästä ei siis vieläkään loppunut akku. Mä lähden nyt testaamaan tonne Repoveden suuntaan, missä mulla on toinen vuokraamo, että vetääkö tää vielä sen 9. laudan ennen kuin tää tarvii itse latausta. Flextail Max Pump. Huhhuh.